Erotuomaristo saattaa pelaajat kentällä. Ottelun erotuomarina Jari Järvinen, tänään avustavat Joonas Turunen, Aleksi Arpula. Aaksonen ei kuitenkaan siitä omille saa taisteltua, sen jälkeen Sakaa ja saman tien lähtee yrittämään. Tämähän nähtiin Kapin peleissä melkoinen. Mäkijärvi. Lähtee sieltä haastamaan viereltä, löytyy sitten apuja ja sen jälkeen ollaan. Pyöritään ja hyöritään siinä boksin nurkilla, sen jälkeen haetaan sitten syöttöä. Tilanne sitten tulee, kun musapelaaja koittaa jakaa väliin. Pallo kuitenkin vierasjoukkoja onneksi tipahtaa maalin katolle. Erelle Akin. Keskellä siellä Montola viuhtoo, että tänne. Ja loppujen lopuksi tulee ja nyt sitten on jo melkein, ollaan jo vetopaikassa. Sieltä se veto lähtee, mutta sen kuitenkin KTP-puolustuksesta Voutilainen saa peitettyä. Ja seuraava avausta Sadat. Jättää siihen taustalle Laaksonen. Peippailee ja sen jälkeen lähtee keskitys ja lähellä se on. Lähellä se on, että sieltä ei vahingossa omiin pistetä. Ehkä siinä oli sen verran hyvä arvio, kun tuohon tilanteeseen liukui Ojamaan tilanne. Ja sieltä se tulee ja tulee sillä tavalla, että saadaan sieltä jatkokin aikaan, mutta se on Lepolalle helppo pallo. Maaneen nousuun. Sen jälkeen Eerolan jatko on heikko. Mäkijärviin siihen pääsee. Aaksonen tulee ylöspäin ja Sadat pitää siinä tasapainon ja nyt aletaan olla niillä tonteilla, että vetoakin voisi hakea. Se jatkopaikka sinne tulee. Ja sitten tulee myös lappu. Tulee Aallolle lappu, sen verran railakkaasti menee tuossa kohtaa tuohon tilanteeseen. Ei kuitenkaan onnistu sitten Agiri. Lindfors lähtee siitä haastamaan, tulee boksin sisälle, kääntää keskustaan ja pomppii. Loppujen lopuksi sillä tavalla, että kulmapotkulla jatketaan. Mallikassa ja nousu. Ja mitään kiirettä ei tässäkään ole antaa. Boksineen nurkille pallo tulee. Sen jälkeen Musa jatkaa eteenpäin ja saa pidettyä painetta ylhäällä. Ja nyt sitten ollaan jo boksiin sisällä ja melkein vetopaikassa. Laukaus lähtee, mutta hiukan menee takakulmasta ohi. Kyllä se teessä vaan Musalle avautuu sitten oma hyökkäys sauma. Ja 3-2 vastaan, melkein 4-2 vastaan. Ja joukkue tulee Sadat. Saako siitä sitten löydettyä sitten kaveria, keille pelata? Kyllä saa, mutta on jäätävä. On jäätävä Lepolan torjunta. Sitä kelpaa kyllä ihaistella. Ylivoimahyökkäys Musalta. Sadat pelaa siihen keskustaan. Aalto tulee paikalle. Yhdellä kädellä siitä pelastaa KTP:n takaiskulta. Noin lähellä se kävi, se Musan 1-0 johto-osuma. Kiiri Ollila on menossa laivaa pitkin. Mäkijärvi ja nyt avautuu se sitten Ollilalle. Ja siellä on omia miehiä keskustassa. Ollilan keskitys tulee ja sieltä pääsee nikkaamaan Lindfors, mutta hiukan menee etutolpasta ohi. Kyllä sen siinä nähdään, kun vähän nopeammin laitetaan palloa liikkeelle, niin sitä tilaa myös löytyy. Tässä malli esimerkki siitä. Ja siinä keskitys ilmassa ja Lindfors ei ihan pääse kääntämään nää palloa kohti maalia. Rikkoo ja nopeasti Musa laittaa pallon liikkeelle. Ja nyt tulee sieltä sitten jälleen kerran sieltä vasemmalta puolelta. Veto tulee, sen kuitenkin Lepola hoitaa. Parisen kerran rajaheitto tulee. No ei tule enää, vaan KTP:n ja Musan lauantaipäivän mittely päättyy 0-0 pistejakoon. Musa voi ehkä suhteellisen tyytyväinen olla ensimmäinen sarjapiste. KTP ei missään nimessä voi olla tyytyväinen tähän 0-0 lukemeen.